me kaikki kaivataan samoja perusasioita. Me kaivataan sitä, että me tullaan kuulluksi, nähdyksi ja arvostetuksi. Me kaivataan sitä perusturvan tunnetta, että mä en ole yksin. Se, mitä mä oon, riittää ja mä tuun nähdyksi just sellaisena kuin mä oon. Se lapsenomainen riemu, ne halaukset, se lämmön vastaanottaminen, se rakkauden vastaanottaminen ja sen fiiliksen, että mä voin hengittää ja olla just tällainen kuin mä oon. Me kaivataan sitä yhteisöä, jossa me päästään leikkiin ja harjoittelemaan ja tunnustelemaan, että ketä me ollaan.